No niin, oikein hyvää iltaa täältä Peräjärveltä. No ei ollut Peräjärvi, vaan oli tämän Kanadan maaseutu tai tämmönen, mikä nyt onkaan. No, en tiedä, mutta joo, nyt lähdetään suoraan nukkumaan. Toivottavasti että tänne tulisi nyt yö. Ja tässä on tavoite saada yö ja energiapalkki nollaan, koska lähdetään Pemarilla kylälle. Jos nyt lähden, sillä ei varmaan ole mitään ja mä kuolen kuitenkin väsymykseen. Nyt on kello 00:20, joo, eli nyt on niinku se optimiaika varmaan lähteä kylälle. Pemarin kanssa tsekkaamaan, onko se yöajo. Miksi tämä on taas päällä? Voi perse, miksi mä aina jää päälle? Minkä takia? No, ihan taas omaa mokaan tuona on, mutta niin, kuitenkin ärsyttäähän se. Oho, tulipa pimmeet. Siinä on startti. Siinä on valot. Ja nätille tälle näyttää pimmellä tämä auto sisältä. Ja mulla on käsijarrukki päällä, juu. Nyt sitten lähdetään kaahtumaan kylälle. Mulla ei ole siis mitään tietoa, mihin aikaan ne on, mikä päivä ne on. Mulla on vaan kerrottu sen pelin alussa, että tuolla yöllä on semmonen tavallaan kokoontumisajo tai sen tyylinen. Ja mennään nyt testaamaan. Jos niitä ei näy siellä hetken, niin sitten tullaan varmaan nukkumaan taas. Skipataan aamu tai mikä tonka sitten kelloaika, niin ruvetaan taas töihin. Minä veikkaan, että ollaan ainakin oikeassa aikaa liikenteessä. Tai jopa saatetaan olla vähän myöhässä. Mutta sehän on fakta, että sinne ei voi lähteä niinku päivän jälkeen, kun on ollut koko päivä. Mä tuossa on siirrappia, pitää ottaa talteen nuo kaksi. Eli nyt jos olisi lähdetty äsken niinku samalla silmillä olisi varmasti niinku sitten kuoltu. Täälläkö ne oli? Tällä on niinku yksi voidaan vettää molokki, oli janoa, mutta yksi otetaan talteen tuonne Pemariin. Hyvä, että nyt löytyi nuokki. Tippunut viime varmaan jaksossa. Tulet ei oikeastaan voi mittaa, kun ne lentelee pitkin poikin. Saattaa ajaa kurville, kun varsin tippuu tuli oven läpi tai tuosta pohjan läpi. Okei, nyt ruvetaan silmää tarkkana kaahtomaan. Missä on täällä muita autoja? Katsotaan sitä kuuluuko ääniä, näkyykö valoja. Ne on varmaan niinku täällä kylällä. Kai täällä muita kylähommia tai pelissä olla. Vähän nyt jännittää. Silleen mukavasti, ei silleen huonolla tavalla. Vielä ei näe yhtään mitään. Hei, tuolla muuten ehkä on joku punainen auto. Ja musta auto vissi on myös tuolla. Okei, keltainen nyt löytyi. Joo, kävipä tuuri. Se on niinku näköjään tässä ihan kees päätiellä. Eikö mitään tippu mapin läpi ne autot? Mitä vittua? Näittekö ne hävisi? Miksi se uppas mapin läpi? Hei, mitä? Tässä ne oli äsken. Ne uppas tonne asfaltin läpi. Mikä homma tuo nyt on? Jaa. Nyt tässä on pari vaihtoehto, mitä tapahtuu. Oltiin myöhässä. Että ne niinku häviää, kun tavallaan pelaaja saapuu paikalle, että sitten meiltä puuttuu jotain. Että ne sen takia niitä ei voi niinku tavoittaa periaatteessa. Mutta miten ne niinku tuonne asfaltin sisälle upposi? Onko juoksuhiekka olisi jäänyt kaikki tai johonkin semmoiseen suohon? Kyllä näyttää tosi natille tälleen oikeesti illalla. Tää on täällä yö 4 kello jo. Tavallaan on aamu jo täällä. Saatto olla, että oltiin sitten myöhässä, mutta on vaikea niinku ajoittaa tuo. Tässä niinku tyyliin tehdä koko päivä töitä, sitä mennä 4 aikaa nukkumaan päivällä, että se sitten ukko herätys 10 aikaa ja väsymys on nollissa. Tällä nyt kylällä ei ole yhtään mitään, sitten tultiin ihan turhaa tänne. Ei se ainakaan trolli ollut, koska siinä oli auto, mä näin. Se oli ainakin 3 autoa, keltainen, punainen ja musta oli ainakin. Saattaa olla enemmänkin, mutta mikäs tuolla on? Mikä maalipurkki? Mä katsoin joku sieni on sitä aikaisin, mutta ei ollut. Perhanaa.
Sä voisi saada penkin korkeutta. Mitä ihmettä? Tuo on ihan uutta tietoa mulle. Vähän liian korkealla kyllä nyt. Mitä alempana, sen parempihan se on. Meillä on mitään meidän katontaa. Se nyt sinne ajaa. Noniin. Mulla on parkkivaihe päällä. Ei ihme, kako ei liiku. Minusta tämä nyt posti auki, koska meillä on se sähkö hommakki tulossa tässä. Ja tämä on auki, okei. Tehä täälläkään on mitään sitten. Noniin, noniin. Moi pylly. Todissa en ole lukenut yhtään kommentta viime jaksosta. Ainakaan muistin mukaan, niin mä en tiedä yhtä mitä olette kommentoinut sinne. Että onko sä paasattu mun sähköhommasta sitten. Nyt tällä kello on jo 6. Miten se kello on jo 6 aamulla? En tiiä. Lähetään sit tonne kotiinpäin. Mikäs tässä kun... Pojat lähti karkuun, kun tuli tämmönen tappopemari, niin... Kaikki lähti autojen kanssa maa alle painu oikein, suoraan sanottuna. Kirjaimellisesti maa alle menivät. Minun pitäisi vaan keksiä tähän jaksoon sitten uutta tekemistä, kun ei ollut tuollaista kirjettäkään tullut. Nyt täällä onks ihan aamu. Yes. Ja ollaan pelattu 6 minuuttia noin. Siitä kun mentiin nukkumaan. Jos sitäkään 5 minuuttia. No katsotaanko nyt tuo veli koton. Se on kotona hyvää. Käyvä jutuille. Jaa. Elää sitten mene sinne oijaan, kiitos. En oo muuten pitkään aikaa vinssannu, niin varmaan kohta joutuu vinssaamaan poistua. No niin, päivää. Mitä? Nyt se puhuu puista. Miksei sitä tallista puhu mitään? Eikä se talli nyt oikeesti jää semmoiseksi, mitä se näette siellä. Eikä sit oikeesti tästä niinku puolitiehestä tallia. Jos jättää, niin mä poltan sen joku yö tuossa. Saakohan tuohon isompaa niinku päätä. Katsos, aika iso onkin, mutta... Se on se vähän mörremmät äänet. Ja niinku vielä lisää paremmat äänet. No, mennään sitten soittamaan äitille tässä kohtaa taas. Varmaan voidaan sille soittaa. Kaikki nyt mä käyn läpi nämä, mitä sä voi tehdä. Onko tehnyt? On tehnyt, okei. Nyt se on tullut toinen kerros. Mitä ihmettä? Kahtokaa. Noniin. Se huijas meitä se veli. Se ei puhunut mitään. Siinä on toinen kerros tullut. Mitä se puhuu pari jaksoa sitten. Tuossa on, joo. Eli tuo selvästi päivittyy itsestään koko ajan. Pikkuhiljaa. Se on hyvä tietää. Nyt soitetaan iPadille, että saadaan se ruokahomma kohta auki. Okei. Big black packs. Oho! Kaikki roskia. Lähä vittuille sillä yhtä. No niin. Näkyy tää kaksi äitin kanssa välit nyt. Nyt pitää sitä kastella perunat. Ja varmaan kaikki muutkin nämä. Ne on hyvä. Nämä on aika paljon kasvanut puolivälissä yli, jes. Nyt sitten tässä on pari vaihtoehtoa. Varmaan ihan ensimmäisenä viiän kyllä ennen kuin tehdään yhtään mitään, niin viiän tästä puita. Miten mä toin tämän pemarin tähän lava-autoon ette? Minkä takia? Mitä mä oikein tässä ajattelin? En varmaan yhtään mitään. Pemarin voi jäädä tähän. Noin. Nyt laitetaan näitä isompia halkoja nyt tänne. Viiän meidän pikku puusatsi tällä kertaa. Ehkä kyllä saa tälle laitettua toisinpäin. No ei oikein kunnolla saa, mutta joten kuten. Niin tässä saan pikkurahat nytte. Koska nyt on tavallaan meidän jakson päin ja mennyt niinku pieleen, niin nyt on sitten aikaa tehdä töitä, oikeita töitä. Tässä edelleen grindataan sitä tyyliin 10 tonnia.
Olis nyt, no ne mä sain nyt se 10 000 rahaa. Siihen on vielä oikeasti aikaa. Varmaan sanoikin helmikuun pelata, että saadaan sen verran. Se on kuitenkin aika niin kuin iso urakka. Meillä vasta 1 000. Koko ajan rahaa menee kaikkeen, niin kuin tiedätte. Se sähköhommakin tulee, se voi olla tosi kallis. Sehän voi olla, että se sähkö liittymismaksu niin kanssa ei mulla varaa sitä ottaa ees. Mutta mä luotan, että se on niinku semmonen maksimit, se kun aloitusmaksu pieni. Sitten on niinku kuukausimaksu tai niinku tulee vaikka sen postilaatikko sähkölasku vaikka pelissä viikon kahden välein. Niinku Summerkaarissakin tulee, jos kiva semmonen. Se voi olla kiva vaikka 500 kahden viikon aikana, se ei sit oo pahaa. Kun säästää sitä aikaa, tarvitkaan tankata tätä vehkeitä. Hyvin nyt puut kyllä pysyy kyyvissä oikeesti. Ihan hyvä taktiikka laittaa just tuolleen päin. Olin varma, että ne kimppuu niinku pois, kun laittaa tuolla tavalla, että ne laajasta niinku ottaa kimmokka lentää taivaalle. Otetaan vähän pössyä siitä. Ja nyt kysymys kuuluu, onko täällä taas tankki tyhjä, onko jäänyt päälle? Toivon mukaan ei ole jäänyt päälle. Ei oo jäänyt, jes. 10 saatiin vaan tuosta. No tämä nyt on 14, mitä hittoa, hetkinen. Onko nyt koivumekaan halvinta? Koivu halvinta paskaa, minkähän takia? Eikö koivu arvosteta Kanadassa? Koivuhan tosi hyvää puu. Niinku lämpöarvolta ja eeppinen puu. Jos verrataan tämmöseen männyn paskaa. No laitetaan tuli jonkin saunan uuniin nuo paskat. Nyt on niinku, mitä kymppi, miten se nollaantui tuo? Nyt siinä saatiin vähän rahaa. Haetaan nyt toinen kuorma, miksei ei? Nyt ei kyllä päälle tuo laitos. Se on pakko saa, mutta se on niin pieni tankki. Koska nyt peli aika on noin nopeasti liikkuva. Tyyli minuutti, 2 minuuttia on pelissä tunti, niin kannattaa sammuttaa tuo kun voi. Nyt haetaan se toinen kurma vielä tähän. Tienattaa nyt rahaa kunnolla. Ja nyt voi niinku nyt aina luvan teille kommentoja tähän jaksoon. Mikä on se aikaikkuna sille yöajolle? Tai riittää, että oliko mä äsken myöhässä. Niin voitte sen kertoa, että mä kommentista löytää sen homma. Niin tiedetään sitten vaikka ensi jakso tässä seuraava jakso sitten tiedetään niinku se homma. Tuo on liian iso tuo. Perhanaa. Tämä mänty on vaan vaikee tällä viiä kyllä. No, laitetaan nyt pikkukuorma, ei se nyt haittaa. Kaikki on kotiinpäin. Kotiinpäin, kotiinpäin. Kaikki on kotiinpäin. Lalalalalalalala. Laulaen työtä sitten. Siihen saa yksi. No viiä nyt nuovelle. Sitten en tiedä mitä taas teen. Me nyt ei varmaan se peli otakaan enää kohta puita vastaan. Vaikka nyt veisinkin 3 kurma, niin se rupee valittamaan. Tässä ei niinku, ei osta niitä enää sitten. Nyt mulla on taas tulla energiaa palkki puolessa välissä. Jos nyt miettii, että vaikka mentäis nukkumaan 9 aikaa illalla, niin tuo äijä on tyyliin kuollut siinä kohtaa jo. Nyt läs niinku nukkua tyyliin 3 aikaan päivällä. Niin sitten ehkä herra sille iltaa. Myöhäisiltaa. Noniin, lisää puuta, lisää puuta. Nyt taito 14 taas, joo. Näköjään mänty on, se on ihan arvokas tässä pelissä, mutta se on vaikea kuljettaa, kun se on iso tuo tukki. Vaahtera on pieneen osa menevä, se on paras, arvokkain. 84, joo. Aika vähän tuli tosta kyllä rahaa. Mä en tiedä enää, kannattaa kun puita. Ehkä korkeita laittaa
kuorma valmiiksi. Ottaa pikku tukkeja tuonne, mutta ja mä katson oikeesti niinku vie kyllä sille puita. Tästä mennään tielle, sitä vedetään savut. Oho! Onko mä liikennemerkkiin? Stoppimerkki on täysiä vai? Tullaan muuten huomata, että on niinku tulla mittari, on kerätynyt tässä kerännyt vissiin 55 kilsaa matkaa. Tämä onko meidän savojen aikana vaan, se on aika vähän. Mutta ei se haittaa. Taitaa tämä roska tänne talliin. No ei ajatais, kun se ei mennyt sinne. Eikä mitään, mun piti ajaa sinne alas. Mitä mä tuunaan? Tää ihan sekasikko juonta ja ihan kännissä. Tänne piti ajaa tämä roska. Näitä varten. Täällä on hirmu, kun saa näitä vaahteroita. Kahtokaa nyt. Tämä on sitä niinku mustaa kultaa tämä. No niin. Noita mahtuu ne kyytioksiaan saatan sit taas. Niin paljon kun uskaltaa tyyliin laittaa. Miten se onko, että niinku tämmönen pieni niinku tukki on niinku arvokkaa. Tässä olisi toisinpäin, että niinku näillä ei saisi yhtään mitään rahaa, kun tätä niin paljon mahtuu kyytiin tuohon. Käännyt tämäkin tässä idea on tällä. Voiko tähän niin oikeesti tulee tehdä? Voitaanko se on niinku paperia? Voi tähän tulee laittaa joo. Ei oo vaan meille mä saan tulta. Tavallaan kädessä on tuli lähde, mutta ei sitä voi käyttää. Nyt mä puut pukittaa, jut on lähettävä. Voi perhanaa. Äkkiä ei tahdotun tasaiselle maalle, niin ei tule tota valumisongelmaa. Mä vieläkään mä uskallan mä viiä. Pitäisikö oikeesti yrittää viiä nämä? Minä viiän nämä. Minä olen sen verran työukko. Minä tuntuu, että olisi puolitettu kyyvistä jo. Mitä hittoa? No. Viiä nyt nämä, niin ei jää tuon pyörimään. On pantaa taas tietysti rahaa tässä. Voi olla tyytyväinen. Ja kun olisi joku viisa, niin kuin tuossa vaan noita. Vedetään nyt tuo ruoho loppuun tosta. Näillä on 5 vielä, ne ei oo hätä, kun ne kasvaa uudet kohta. Mutta on ruoho muutenkin on vaan turhan myyvä esi niinku pois. Se on aika arvotonta paskaa, ellei sulla on hirmu farmia tossa. Sitten mulla on joku niinku 30 kasvamassa, sitten kannattaa niinku pakata 10 säkkeihin ja myyvä. Muuten ihan turhaa paskaa. Että mä otan niinku 5 jaksoa, niin mä 160, niin jes. Kun voi itekin polttaa, niin siihen rahaa. Vielä näköjään ostaa puita, tyhmä veli. Okei. Okay. Se on tavallaan kohta täynnä tuo. Ehkä just saattaa antaa kaikki myyvän nuoville. Noi, hyvä. Noi, hyvä. Meillä on joku 5 tai 6. Mitä mahtuu vissiin? Mä vaikka, että mahtuu yksi tukki. Sitten sanoi, että ei kiitos. Ihan varmasti. Nyt ei enää myyvä enää. Joo. Nyt pitää niinku muistaa, että 5 riviä mahtuu, joo. Mä nyt jää tuohon, ei mihinkään katoa sitä. Lähetän pois, laitetaan tämä kiinni. Nyt muistin. Lähetän nyt tavallaan savettamalla, että kun jakso kiinni, koska et se nyt enää kerkin mitään tehdä. Piti olla Pemar-jakso kylällä, mutta eipä ollut. Nähtiin vaan tavallaan haamuja siellä. Niin nyt voitte kertoa kommentissa luvan kanssa sitten, mikä se aikaikkuna siinä on. Pitäisi muutenkin kahvia muuten ostaa kotiin ja sehän laskee energiata. Tässä vaan auto ostaa täyteen kahvia muuten.
pitää kyllä lähde kylälle, mutta hyvä pitäisi muistaa tuo. Noi. Nämä sitten kyytiin valmiiksi tuohon. Meillä on 1500 kohta mania. Kyllä se pikkuhiljaa nousee turhaa tulla. Kun vaan jaksaa tehdä töitä, niin kyllä se palkittaa sitten. Tarvittaa ruokaa ja siirappia, noi. Nyt on pakko laittaa tältä päälle nämä. Ja ottaa tyyliin Pemarista joku hieno tämmönen kuvaa oikein, tuninkin kuvaa. Eikö mitään miksi ota kuvaa? Mitä ihmettä? Ei enää ottaa screenshottia Steamiin. Minkä helvetin takia? Eikö? Tää mulla oli tuo numlokki mennyt. Eikö mitään? Miksi ei ota? Eikös altti pois aina ottaa vai? Kuvia. Joo, mitä hittoa. Okei, no. Ei voi mitään, kun on liikaa kuvia jo. Kiitoksia katsojille, palataan huomenna tai ylihuomenna. Ja muistakaa se kommentti ja videolle ehdottomasti yläpeukkoja niin paljon, että lähtee. Se on moro. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä ei odon kautta.